Tässä on nyt tälle alkukesälle tämän verran nyt on mönkijällä tullut puita ajettua. Tässä on nyt sitä parimetristä ja sitten on kolmimetristä. Alue oli nyt joku puoli hehtaaria. Ei hirveä iso puukertymä ollut. Ja jos tästä nyt olisi kuitupuuta tehnyt, niin ei sitä kyllä hirveä hyvää tiliä olisi saanut, mutta tästä nyt hyvin energiaa puuta kumminkin tuli. Niin ihan hyvä. On saatu huono puut tuota mettästä pois ja paremmat puut jää vielä kasvaa. Jaha, nyt on monta syksyä täällä suolla oltu ja tässä on nyt sitten vihoviimeiset energiapuut tältä suoalueelta. Siirrytään toisille kohteelle. Nyt sieltä suolta on päästy pois, eli sinne ei nyt enää tarvitse lähteä energiapuuta tekemään. Tässä mulla on sitten toinen kohde. Tää on 98 vuonna istutettua. Eli tänne on istutettu lehtikuusta ja sitten mulla on tuolla Douglas-kuusta. Käydään siitä ottaa hetken päästä, mutta keskitytään nyt vähän aikaa tähän lehtikuuseen. Eli työ ainakin sanoo, että nämä on kyllä hirveän hyvin, nämä on kasvanut. Varmaan jo 15 metriä on tullut pituutta. Sitten sinne on näköjään tuonne väliin, on hyvin kyllä kasvanut ihan tuommoinen kotimainenkin kuusi. Ja sitten on mäntyä on tullut kans siihen hyvin ja koivuakin tullut, että niin tässäkin on kyllä aika hyvä sekametsä. Sitten tää lehtikuusi, niin mä en oikein tiedä, mitä näille sitten, mitä täältä nyt ottaa pois, että meneekö ne sitten ihan energiapuus vai täytyykö niistä nyt sitten jotain seipätä tai jotain muuta tehdä. En tiedä, onko, ei tässä nyt sitä kuitupuun mittaista puuta ei taida kovin paljon olla. Mutta ainakin tiheyttä täällä näyttää olevan, että niin ja ne varmaan täytyisi ottaa nyt toi raivuusaha ensin. Ja nythän tää näyttää hyvälle, kun ei ole koivussa lehti, mutta nyt kun olisi kesäkuussa tai heinäkuussa täällä käyty, niin täällä ei kyllä varmaan näkisi 3 metriä pitemmälle. Täytyy sitä kyllä sanoa, että nyt kun lehtikuusin on tämmöiselle hyvälle maalle laittanut ja 98 vuonna, kun tämäkin lehtikuusi on istutettu, niin on siinä aika hyvä niin rinnan ympärysmitta jo tullut. Ja siinä on näköjään kans samanlainen ja siinä on kans, että hyvin se on lähtenyt kasvaa. Ja on niissä pituuttakin ja parhaimmissa taitaa olla 70 senttiä, niin olla vuosikasvukin. Ainakin tää lehtikuusi on hyvin kasvanut, kun siinä on nyt sitten melkein 16 senttiä on ympärryshalkasia ja onne siihen ei ole, kun se on nyt tiheässä kasvanut, niin ei ole hirveästi tullut semmoisia paksuja oksia, mutta niin tännekin tarvitsisi kyllä tulla pystykarsiin. Sitten nyt näyttää, että tällä lehtikuusellakin nyt nämä alimmat oksat, että ne on kuollut, että niin ihan käsi lähtee. Eli näistä voisi saada kyllä ihan tosi hyvä laatustakin. Sitten mitenkä tää lehtikuusi sitten tulevaisuudessa, että niin
löytyykö siellä jonkunlaista kotimaista markkinaa, että sitä ei taida hirveän moni vielä, mikään yhtiö ei taida ostaa. Ja sitähän on nyt noissa rakennusliikkeissä on lehtikuuston myytävänä hyvinkin isoa. Mutta se on kaikki kuulemma niin ulkomaalaista tuotantoa, että siinä ei vielä sitä kotimaista ei ole yhtään. Ja täytyy nyt toivoa, että niin joku saha yhtiö niin rupeaisi nyt ostamaan sitten tätä lehtikuustakin, että, niin, että jos siinä on tosiaankin ne ominaisuudet tommoseen piharakentamiseen, että se olisi niin kuin semmoista lahon kestävää ja sitten, että voitaisiin sitä painekyllästetystä puusta pikkuhiljaa luopua, niin se olisi kyllä ihan semmoinen oivallinen asia. Lehtikuusen lahon kestävyys, niin se täytyisi olla sitä sydänpuuta, että en tiedä paljonko tämmöisessä puussa vielä sitä sydänpuuta on. Ja sitten siinä kun se sahalle menee, niin siinähän on sitten semmoinen ongelma, että niin tulee irtopihkaa. Se on semmoinen ihan juoksevaa pihkaa, että niin mulla yksi työkaveri oli kokeillut semmoisella tukkivannesahalla sahata lehtikuusta ja se sanoi, että se oli kyllä aika sotkusta touhua, että ensimmäinen yritys, niin se ei mennyt kyllä montaa metriä, kun se terä siihen jo sitten jumiutui ja sitten se oli semmoisen keksinyt siihen, että niin laitetaan letkulla vettä, eli koko ajan syötettiin vettä siihen terään, niin sitten niitä oli pystynyt sahaan. Sanoit, että oli kyllä sitten sahakin kyllä aika pahan näköinen, kun sitten se piti heti saada puhdistettua. Se, joka mulle tulee nyt sitten niitä metsänomistajan puita sahaan, niin se kysyi multa, että, niin, että onko mulla semmoista lehtikuusta, että niin hän haluaisi sitä kokeilla, että minkälaista se on sahata, mutta saan nyt sitten sen tässä jotain sille. Jotain vietyä. Katsotaan sitten minkälaista se on sahata ja otetaan siitä sitten kommentit. Lehtikuuset on istutettu aika hyvälle maalle, että sitten ei semmoiselle huonolle maalle kannata lähteä laittaa. Että kyllä se kasvaa, mutta niin kituliaasti, että kyllä se vähän nyt tämmöisen paremman maapohjan tarvitsee. Ja on täällä näköjään tämmönen ihan tavallinen kuusikin, niin hyvin sekin on lähtenyt. Että hyvin on lähtenyt lehtikuuset kasvaa ja kun ajattelee, että itse on sen istuttanut 98 vuonna ja nyt näkee, että kuinka korkeita nämä on ja ihan on hyvän näköistä metsää tulossa. Sitä kannattaa kyllä ihan kokeilla tämmöisiä erikoisempiakin puulajia, jos siihen vaan on mahdollisuutta, mutta kun meilläkin on noin metsän pohjat on niin huonoja, että niin tämmöisiä hirveän reheviä kohteita, niin niitä on vaan yllättävän vähän.